Maailmamme on omituinen, varsinkin ne polut, jota me joka päivä kuljemme. Kuljemme niitä ilman, että tiedämme minne ne meidät vie. Välillä kuljemme vääriä polkuja. Sitten kadutaan ja suretaan, että miksi teimme näin. Miksi olen niin huono ihminen. Ja yritetään unohtaa, mutta miksi? Miksi emme kaikki voisi vaan oppia jotain uutta jokaisesta virheellisestä askeleesta ja sen kautta emme toistaisi samoja virheitä ja olisimme parempia ihmisiä sen jälkeen. Miksi pelkäämme tehdä virheitä? Jokaisesta virheestä voi oppia jotain.